Songs of the Fall. Sign up live! Olli ja Marko, vuoden debyyttilevy ja vuoden yhtyä tulokas Emmat. Onneksi olkoon. Kiitos. No, kiitos kauniista. Äälimmäiset. Niitä ei saanut sanoa vielä, että pitää pitää sisällään kaikki. Siis niin, niinku, just tää, että kun sä ensimmäisen meni sinne, niin, niin tota, fiilis oli ihan hyvä lavalla ja niinku, sairaan onnellinen, mutta tuli veke sieltä, niin mä melkein siinä rappusin, melkein itkemään oikeasti. Oli, niinku, se vaan veti niin mykäksi jotenkin se tilanne sillä lailla loppujen lopuksi kuitenkin. Et mä en tiedä, mitä mä sain sanottua edes siellä suurin piirtein siellä lavalla. Sitten meni semmoisessa boostissa se, niinku, se hetki siellä. Sitten kun tuli takaisin, niin tajusi jotenkin, niinku, että mitä on tapahtunut. Tuossa oli ton, tota, niin liftin niin kuin, hyvällä fiiliksellä veti tietysti sen yllättäen tuossa noin. Ja tota, niin tuli veke sieltä ja semmoinen keikkapössis jo siinä päällä, kun tuolla on aika hyvä yleisö paikalla. Sitten saa siitä, että yhtäkkiä jätkät nousee ylös ja lähtee kävelemään lavalle silloin. Mitä meitä? Joo. Saatiinko me se toinenkin? Joo. No sitä mä olen teillä. Yes. Kiitoksia. No Emmat siis tuli tota viime vuoden ansioista, niin miten te oikein niputtaisitte se viime vuoden? Millainen se oli teille? No siis ensinnäkin täytyy sanoa heti alkuun, että se niinku se viime vuoden ansio tavallaan myös ulottuu sinne aikaisempiin vuosiin. Et siis kyllä me ollaan kovasti tehty Markon kanssa töitä niinku siihen niinku päästäksemme siihen, mitä me viime vuonna jo tehtiin. Että tota noin niin tavallaan tässä on nyt just sellainen hetki, että nyt tajuu, että nyt silloin niinku oikeasti ollut sitten suurempikin merkitys sillä, mitä ollaan tavallaan jo monta vuotta tehty yhdessä. Ja nyt se, niin kuin se tavallaan, mikä mun mielestä tuntuu utopistiselta suunnitelmat siinä vaiheessa, kun mitään ei ollut vielä. Ei ollut bändiä eikä mitään. Aivan, ja kuitenkin laitettiin vaan niin kuin paperille ajatuksia. Ja niin siellä varmaan luki muuten tääkin siellä paperissa. Niin, aivan. Et silloin sitä ajattelin, no niin varmaan joo. Mutta nyt yritetään ihan tosissaan. Ja niin kuin sitten on tietenkin niin kuin aivan mahtavaa ajatella, niin kuin, että tähän ollaan tultu sitten oikeasti. Must be.